Mikä se viimeinen puhelu sulle oli, että miten me menen eteenpäin Hyundain kanssa? Se on niin kuin hassu juttu. Teemulla ei ollut edes lounasta M-Sportin puolesta. Tavallaan panostus ja tavoitteet niin ei kohdannut yhtään. Ja se tulos nyt olikin sen mukaista sitten siinä kohtaa. Mutta nyt ne voi sanoa, että kato nyt Teemu. Nyt tuli Lööp. Joo. Otti voiton. Niin. Uudella autolla. Joo. No kyllä se niin oli, että jos rahaa oli, niin sit sai testata ja jos sitä ei ollut, niin sitä ei testattua. Oletko sä riittävän vahva henkilönä? Se on kysymys Fialle. BetSafe Sportin podcasti tänasel külalisel on yksi palve. Vajuta subscribe-nuppu, kui sa pole seda juba teinud, sest siis näed sa kõik podcastid kõige kiiremini ära. Tänane külaline on aga üsna harukorda mees meie stuudios. Rallimaailma üks suurtest sõitjatest, kelle unistus veel täitunud pole, kuid kes teeb selle nimel palju tööd. Tere tulemast, Teemu Suninen! Tere tulemast kõik BetSafe spordipodcasti vaatajad. Tänane külaline ei tule meile mitte siit kodusest spordist, vaid piiri tagant. Mul on väga hea meel öelda tere tulemast kuulsale rallisõitjale ja võib öelda ka Eesti sõbrale. Teemu Suninen, tere! No nii, tere, tere! Teemu, sa asud täällä Virossa. Sa oled puhunud tästä paljon, mutta käymme kerran vielä. Miksi sä asut täällä? No, syy Viron muuttoon tuli oikeastaan 2019 vuonna ja ihan rehellisesti verotussyistä. Et Suomessa veroprosentti hyppää yli 50 helposti, jos tienaa enemmän kuin 5000 euroa kuukaudessa. Ja 2019 vuonna tehtiin päätös, että muutetaan Viroa ja sitten tilanne on paljon muuttunut. Että M-Sportin luvattiin maksaa hyvä palkka ja sitten Volkkari lopetti ja sitten Osier ja Latvala oli ilman tallipaikkaa ja sitten ne tuli eelleen. Että mä olin tehnyt muuton siinä kohtaa kuin ennen uutisia ja sitten uutisten jälkeen mä ajattelin, no ollaan Virossa, että mä oon nuori. Ja sulla oli mahdollisuus mennä myös Sveitsiin, missä asui sun malankeri Timo Jouhki. Joo. Mutta sä valitsit silti Tallinnan. No Tallinna oikeastaan sen takia, että se verotus tai raha ei ollut itselle se iso juttu, vaan se, että se on iso ero, onko 50% vai 20%. Ja sitten siitä, jos mennään alaspäin 8%, niin se ei enää merkkaa mulle. Että se on lähellä Suomea, kulttuuri on lähellä ja tuo on vähän tuttu paikka. Tää pystyy menemään nopeasti Suomeen ja tavallaan ei tarvitse suunnitella sitä, että se on helppo. No silti elämää Tallinnassa tai Tuusulassa, sen Helsingin, ei kaukana Helsingistä, mutta silti ei Helsingissä. Et onko se, mikä se isompi ero on? No mun on ehkä vaikea tätä kommentoida, koska mä muutin tänne just ennen koronaa. Mä olin 2 kuukautta, 3 kuukautta täällä, kun korona tuli. Kaikki on suljettu joka eli kaikki on erilaista, mutta mun mielestä virolaiset on ollut tosi auttavaisia ja mä oon saanut aina tosi paljon tukea ja paljon kavereita löytynyt eri harrastuksista, niin on ollut helpompi kotiutua tänne näin. Onko sulla nyt ystäviä myös täällä jo? On löytynyt paljon, että silleen onnellisessa asemassa. Tämä ei nyt huono puoli, että kaikki puhuu niin hyvää englantia, että tulee vähän rääkittyä estikieltä. Et sen takia, että puhuu vielä viroa? Niin. Okei, mutta sanoit, että verojen takia, että se pääsyy. Eli sä tienat aika kovasti sitten, kun rallikuski? Piti tienata. Et silloin kun suunniteltiin tätä muuttua, niin piti tienata. Ja sitten tosiaan, kun Volkkari lopetti, niin sitten Latvala ja Osieri oli ilman tallipaikkaa. Ja sitten Malkkomi oli, että et nyt on kuskeja enemmän kuin paikkoja, niin ei makseta palkkaa. Siihen se meni? Siihen se sitten oikeastaan meni. Että sen jälkeen niin ihan pienen hyödyn on saanut, mutta sitten se tiesi, että se hyöty tulee matkustamisessa ja muuttamiseen menee se rahaa. Että ei sinänsä. Noin viikko sitten, nyt jo vähän enemmän. Sulla oli syntymäpäivä. Mikä se on, mikä Teemu Suninen haluaa itselleen syntymäpäivän lahjaksi? No, 28 nyt. Joo. No, tekisi mieleen sanoa hyvä tallipaikka, mutta mä haluan, että se tulee ajotaidolle eikä synttärin lahjana. Niin. Mutta sitä ei ole. Niin, mä en ole saanut vielä sitä. Mutta sä silti toivot.
Joo, kyllä. Sä olit testamassa Espanjassa, siitä ei ole paljon puhuttu, mutta oliko näin, että se ennen synnypäivä, sä olit testamassa nyt R5:llä Espanjassa? Joo, kyllä. Me ollaan puhu vähän tästä, mikä se oli? Kyntä on nyt halunnut kehitystestiä ajaa R5:een ja me ollaan nyt ajettu 6 päivää sille tässä viime aikoina, että silleen hyvä määrä, että voi sanoa, niin kuin, että on oikeasti päässyt ajamaan. Eli sä aloitat taas R5:llä, Hyundailla, tämän kauten. Joo. Missä rallissa sitten? Sinun ei ole sitä Ruotsissa, ei ollut Montessa. Ei ole. Se todennäköisesti on Kroatia tai Portugali, että se auto, mikä Oliveri ajo rikki Suomessa, niin nyt Red Gray on saanut vasten korin tässä viime viikolla, vasta tällä nyt. Viikolla. Joo. Miksi se kaikki ottaa niin paljon aikaa? No mä luulen, että ralli 1 ottaa paljon aikaa ja se on vienyt paljon aikaa tiimiltä. Mutta oliko se nyt, jos viime kausi loppui? Joo. Se oli aika kiireinen hetki siellä. Sä ajoit tää, jos puhutaan siitä M-Sportin jälkeen aina aika. Sä ajoit siellä Volkarilla, Suomen rallin voitit. Joo. Sitten tuli R5:llä toinen sija Kataloniasta. Joo. Sitten oli se, kun Otte sanoi, että hän ei aja Monsassa, sä sait sen Wärtsilä-Kilpurin, sieltä tuli 6. Joo. Mikä se viimeinen puhelu sulle oli, että miten me menen eteenpäin Hyundain kanssa? No oli tyytyväisiä siihen kilpailuun, että oli niinku just se, mitä ne halusi. Ehkä itse olisin halunnut enemmän Monsasta, mutta Monsa oli semmoinen vaikea kilpailu itselle, että se ei ole vahvimpia ollut. Et sinänsä 6. nyt on ihan ok. Ja sitten ne halus pitää mut siellä ja nyt ollaan jatkettu testejä ja toivottavasti pian saadaan sopimus tehtyä ja ajettua VRC 2 sarjaa. Eli sä tämä nyt alannut kautella, sä tulet olemaan VRC 2 kuski ja sä ihan tosissa haluat ajaa mestaruudesta. Joo, kyllä. Tämä on se tavoite. Joo. Oliko Andre Adamon poistuminen tallista shokki myös sinulle? No, siitä oli huhuja paljon, mutta et silleen se ei ollut yllätys itselle. Ja sanotaan, että se mitä mä olin Adamon kanssa Monsassa, niin meni tosi hyvin ja tykkäsin työskennellä sen kanssa. Että hyvä mieli jää hänestä ja osaa kyllä ottaa persoonat huomioon ja pitää tiimin koossa. Että sinänsä sääli, että hän lähti. Nyt sieltä poistui Andrew Jones myös. Joo. Mikä se syy siihen oli? Siitä mä en tiedä yhtään, että mä en ole kuullut, että persoonallisiin syihin vedottiin taas. Että taas? Että sama menee persoona. Niin, kyllä. Ne ei halua olla siellä. No mä en tiedä miksi. Se auto, mitä sä ajatit siellä Espanjassa, se oli ihan kunnon auto ja oli sinne, sinne pystyi ajamaan kovasti. Oli joo, kyllä. Sulla on vertailu nyt viime vuodesta, kun sä ajat R5:llä Fordilla, Volkarilla ja myös Hyundailla. Joo. Jos joku virolainen rallikuski haluaa itselle yhtenä R5:n, sitten sä suosittelen, minkälainen on paras niistä? No, Hyundai logo, jos tässä lukee, niin se vaikea muuta sanoa, mutta olihan se ainakin, Volkkarikin oli hyvä auto soralla, että mä en ole Hyundaita itse soralla ajanut, niin on vaikea sanoa tai vertailla sitten Hyundaita ja Volkkaria soralla, mutta ainakin se Volkkari vaikutti erittäin hyvältä autolta. Että sorasta puhuen sitten Rally Estonia on ollut kalenterissa. No toivotaan näin, että kyllä se on ollut lempiralleja aina ja siellä halusi ajaa. Aika menee niin nopeasti. Sä olit mies, joka tutustui maailmalle sitä uutta Ford R5:sta. Joo. Oli se 2019. Sitten se ei kulkenut yhtään. Se ei kulkenut yhtään. Se oli ensimmäinen kerta, kun me ajettiin soralla sillä autolla. Ja mun mielestä se oli vähän hassua mennä suoraan kilpailuun. Mä olisin halunnut testata sitä eka ja niin kuin normaali ralliautoja tehdään, että kehitetään ja harjoitellaan ja sitten mennään kilpailuun, eikä mennä kilpailuun ja katsotaan, missä mennään. Eli tämmöistä on sun uran aikana ollut aika paljon? On joo. Kyllä se enempi on liittynyt niin kuin M-Sportin testaamattomuuteen. Että esimerkiksi nyt Hyundailla mulla ei ole sopimusta, mutta silti mä oon ajanut enemmän testiä kuin M-Sportilla vuoden aikana. Että
Et silloin esimerkiksi 2019 vuonna meillä oli testipäiviä 3. Koko vuonna? Koko vuonna. Niin mun on hirveän vaikea sanoa, että mä oon ammattilaiskuski siinä vaiheessa, jos me harjoitellaan 3 päivää vuodessa. Mitä se M-Sport sulle sanoi? Jos sä aloitit siellä 2016, sitten tuli heti tuli 2 rallia isolla autolla. Joo. Sitten tuli heti se 4. sija Suomesta. Joo. Ja sieltä eteenpäin näytti, että nyt elämä alkaa. Mitä ne sanoi sulle, että okei, Teemu tulee meidän kanssa. Vai miksi sä valitsit Timon kanssa? Saako sanoa, että Timo oli se, joka sanoi, että mennään M-Sportiin? Timo sanoi, että mennään M-Sportille ja osin siihen myös johtui myös Latvalasta ja sen tilanteesta, että sitten aluksi me oltiin Toyotalle menossa, mutta sitten Volkkari lopetti ja sitten Latvala haluttiin Toyotalle ja sitten mentiin sitten M-Sportille ja sieltä, se alkoi hyvin, että sieltä tuli hyviä tuloksia ja auto oli silloin vahva ja 18 meni vielä hyvin, että monta kisaa taisteltiin Elfinin kanssa tosi tasapäitteen ja sarjassa... Tuli myös palkintosia. Joo, tuli palkintosia ja sarjassa mä olin parhaimmillaan 4. Ja sitten tuli muutama tekniikka keskeytys siihen ja Espanjassa oli vähän huono vauhti itselläkin. Et silleen, sit sijoitus oli loppukaudesta, oltiinko me 7. vai 8. vähän pettymys, mutta oli niinku hyviä aikoja. Ja sitten tuli nämä koronavuodet M-Sportin kanssa ja siellä ilman rahaa niin ei ole saanut paljon ajaa. Ja Mitä se merkitsee ilman rahaa? Oliko Malcolm semmoinen kaveri, joka sanoi, että nyt tuo rahat, sitten sä pääset testaamaan? No kyllä se niin oli, että jos rahaa oli, niin sit sai testata ja jos sitä ei ollut, niin sitä ei testattu. Kuinka paljon täytyy laittaa pöydälle? No jos olisi halunnut kunnon kauden ajaa kunnon testeillä, niin kyllä varmaan puhutaan miljoonasta tai enemmänkin. Että niihin... Siihen te ei ollut valmis mennä mukaan? Ei ollut. Et tavallaan ne on niin isoja rahoja, että on vaikea Suomesta kerätä sponssirahaa tai Virostakin. Että vaikka se olisi kummatkin yhdistettyä, niin silti se on vaikea. Elikkä sitten myös semmoinen iloinen Teemu Suninen, joka mä muistutan vuodesta 2017. Joo. Se hymyilee, se anna haastattelun sen pätkän jälkeen. Niin sitten sitä Teemu ei ollut enää mukana. No se näytti, no onko sanoa puhua? Joo, se oli ehkä kadonnut aika paljon ja ehkä isoin juttu oli se, että mä en ole saanut tehdä asioita niin kuin olen halunnut tehdä. Tai niin kuin, että jos mä haluan lähteä johonkin, niin mä haluan tehdä sen kunnolla. Silloin me testataan ja valmistaudutaan kisoihin ja aetaan voitosta. Ja sitten se hymyilevä Teemu oli takas Suomessa mun mielestä. Kun se ajoit Volkkarille, kyllä. Se oli. Mutta, no, sä itse tiedät, kuinka vaikea on päästä siihen myös M-Sportiin. Se paikka, niitä paikoja on vähän, itse sanoit. Että nyt niitä kuskeja, jotka haluaa edes sun paikan, niin niitä on kymmeniä. Niitä on paljon, ketkä haluaa sen paikan, mutta niitä on tosi vähän, ketä sinne pääsee. Että siinä mielessä täytyy olla tyytyväinen, kuinka pitkän uran on pystynyt tekemään. Että 10 vuotta ennut rallia ja siitä 7 vuotta ollut mun työ. Että se on niin kuin paljon antanut ja paljon opettanut elämässä ja varmasti tulee hyötymään muuallakin sitten työjutuissa myöhemmin, että on joutunut rakentamaan isoja projekteja. Milloin tuli lopullisesti selväksi, että sä et aja enää M-Sportin kanssa? Oliko se Rally Estonia viime kesällä nyt se viimeinen, että nyt on kaikki? No se oli siinä kevään aikana ollut pidempään mietinnässä. Ja se oikeastaan viimeinen juttu oli sitten Turkkiin, kun mä en sitten Turkkiin saanut. Kreikkaan ei saanut autoa. Me oltiin sovittu, että mennään R5:llä ja sitten tulee ilmoitus, että Malkkumilla ei ole autoa. Ja autohan puuttui sen takia, kun siellä ei ollut työntekijöitä riittävästi ja ei ollut henkilökuntaa. Ne ei saanut sitä valmiiksi. Eli
miks sinna ei saanud? Neil poistunud tallista või neil oli see korona või mikä see süü siihen? No see käettä, että työntekijöitä ei ollut riittävästi ja ne ei saanut sitä valmiiksi ajoissa. Ja sitten oli päätös, että lähdetäänkö me Fordilla Suomeen ja me kukaan ei ole sillä ikinä ajanut tuloksia. Että tavallaan mäkin on tiimikaverit aina voittanut Suomessa, mutta silti multakaan ei ole kovia tuloksia. Että tiimikaverina on kuitenkin ollut Oitti ja Osieri ja Elfini ja aina ne on pystynyt voittamaan. Että koen, että Suomessa nyt on ehkä top 3, top 4 kuski ja ikinä tulosta ei ollut ajettu, niin sitten ajateltiin, että tehdään ajeltaan jollain muulla merkillä ja katsotaan, onko vauhti tallella. No se oli. No se oli joo, kyllä. Oliko se sinulle itselleen semmoinen paikka, että mä näytin sen, että mä silti pystyn? No se oli joo kyllä, että tavallaan helpottava tekijä itselle ja sitten muutkin rupesi uskomaan varmasti siihen, että tämä poika osaa vielä ajaa. Ja sitten mikä sitten niinku tekee vielä arvokkaamman, niin mun mielestä siellä oli kova taso, että Ösperi oli ainoa edellisenä vuonna Citicalla, oliko kakkonen vai kolmas. Mm-hmm. Että sekin on niinku kova kuski ja siinä oltiin niinku kovia kuskeja oli VRC kakkosessakin, että se ei mikään niinku helppo ralli ollut voittaa. No jos puhutaan siitä sitten vielä. Sitten se auto näytti, sä ajoit Raution värissä. Joo, kyllä. Miten se toimi se työ Raution kanssa? Että miten se löysi sinut? No Rautio oli iso apu. Et se oli niinku pääsponssina siinä meillä ja tavallaan lähdettiin kysymään Rautiolta. Mä lähdin rakentamaan Nesterallin projektia ja se on aika arvokas ralli ja sitten ruvettiin hakemaan siihen sponsoreita ja sitten Raution kanssa onneksi törmättiin ja saatiin sitten hyvä diili siitä sovittua ja loppujen lopuksi mä uskon, että kumpikin oli tyytyväinen osapuoli, että Rautio sai hyvää näkyvyyttä ja sai niin kuin voiton tiimillensä siellä. Se sai näkyvyyttä myös vielä Kataloniassa, kun sun kypärä oli Raution välissä. Oliko näin? Oli joo, kyllä. Joo. Ja ei enää Monsassa. Eli miksi sä et jatka hänen kanssaan? Se oli Monsassa. Sama kypärä. Maa. Joo, sama okay. Kypärä oli. Ja tosiaan me oltiin alkuun sovittu, että mennään Raution autolla Suomi ja Espanja. Sitten ajettiin se Suomi. Ja sitten sen jälkeen tuli se Hyundain kontakti. Niin. Ja oletin, no pakko siihen on tarttua kiinni. Että. Tuliko se Hyundain kontakti vain sen takia, että sä voitit Suomessa? No, toi on vaikea kysymys. Sä tiedät sen. Kyllä sitten oli, puhuttiin jo ennen rallia. Ja sitten mä uskon, että jos sieltä tuli voitto, niin se varmasti auttoi siinä. Ja sitten nyt tänä vuonna, nyt siis puhutaan vielä Rautiosta. Että no totta kai te olette puhunut suomalaiset kansan, mä en tiedä, kuskit ja Tallin miehet, että miten se näin menee, että Rautio tukee virolaista kuskia, no. Kun puhutaan Ekon Kaurista. Että kumma kaveri? Me voitan sanoa virolaiset, me voitan sanoa, että hieno, että ne on tämmöinen kaveri. Joo. Mut silti. No joo, siis Rautiolla on omat isot bisnekset ja se haluaa näkyvyyttä Suomessa ja Virossa ja silloin se haluaa olla mukana mun mielestä lajissa ja se on tosi hieno juttu, että mun mielestä kaikkeen pitää olla tyytyväisiä niin suomalaisten kuin virolaisten kanssa, että meillä on herran nimeltä Rautio, kuka haluaa tukea nuoria rallikuljettajia ja tuoda niitä vähän jopa yhteen, että tuossa Ekonin kun oli Riihimäki rallissa, niin mä halusin olla siellä vähän auttamassa, että tavallaan Raution tiimi menee eteenpäin ja antaa vähän myös Raution. Se viimeinen ralli, mikä se oli siellä? Joo, kyllä. Sä olit mukana siellä? Joo, kyllä. Niin. Että vähän tukee sitä Raution tiimiä ja tavallaan mä pystyn sitten antaa Rautiolle takaspäin asioita, mitä se on antanut mulle. Mutta sä olit siellä kun niin sanottuna mies, joka sanoi hyvän sanan. Niin. Sä et ollut ajamassa. Joo, mä en ollut. Miksi sä et aja SM-kilpailua? Siellä on Hämäläinen, Lindholm ja sitten on siellä Asunmaa ja sitten on Kauri. Siellä on kova kilpailu menossa hetkellä. Nyt kaksi rallia, Arctic ja Riihimäki on takana. Joo. Miksi sä et aja Suomen SM-kilpailua? No isoin syy oikeastaan
budjetti, että nekin maksaa aika paljon ja äkkiä SM-osakilpailu voi olla 40 000 euroa, 50 000 euroa. Ja yksi osakilpailu. Yksi osakilpailu ja semmoisia rahoja mulla ei ole, että pystyy ylläpitämään semmoista. Sitten toki kaikkia muita ajoharjoitteluita on koitettu tehdä vähän halvemmalla tavalla täällä näin. No Salon paikka Raution tiimissä, et kysynyt itselleen, että... No mä en halua mennä sinne sekaan tavallaan pilaa muiden yhteistyötä, että se mitä mä haluan sinne tuoda on nyt että se, että kaikkien kolmen kuljettajan yhteistyö paranisi ja tehdään yhteistyötä, että saataisiin jokainen kuljettaja siitä hyötyä ja se, että Rautio siitä hyötyy, niin se on niin kuin se pääjuttu itselle. Okei, mennään takaisin siihen Hyundaiin ja syksyyn. Jos tuli selviksi, että Preen menee M-Sportin ja että Hyundai jatkaa Solbergin kanssa ja Sorton kanssa, oliko juttu, että ehkä sä olet kolmas, kenen kanssa ne jaa sen kolmannen auton? Ei ollut. Kyllä se oli selkeästi Rally 2-projekti pääsääntöisesti ja ehkä itse ajattelin, että siinä on niinku, se on ehkä hyvä paikka olla niinku varakuljettajana sitten, että jos jollekin tulee sairas juttuja, koronaa tai jotain, niin sitten pääsee sinne ajamaan. Ja katsotaan, mitä toi uusi testipaikka Hyundaille nyt, kun se on Suomessa. Että onko siitä sitten jotain hyötyä tai pääseekö Hyundai sitten mua hyödyntää siellä? Eli se uusi testipaikka Suomessa, se ei ole rakennettu vain talvikisajan varten, vaan se jää soralle myös. Joo, kyllä. Eli ne muuttaa sen tallin, ei kokonaan, mutta silti iso porukka mennä Suomeen. No mä luulen, että tiimi tulee pysymään Alsenaussa samalla lailla, mutta sitten sieltä tulee semmoinen test base paikka Jämsän lähelle, että siellä on rekat ja paraosat ja paikat, mistä nyt on helppo ne testaamaan. Että se syy, minkä takia ne meni sinne, on varmasti se, että siellä on hyvät mahdollisuudet ajaa paljon soratestiä ja soralla me ajetaan pääosin rallin M-sarjassa. Mikä se Jämsän paikka se Suomen verrattuna on? Että minkälaiset tiet siellä ovat? Että no Suomesta. Kaikki nopeat. Suomesta parhaimmat tiet, että siellä on isompaa tietä, vähän pienempää tietä, että hyvä kokonaisuus niillä kyllä on testiteistä. Kuka sen valitsi sen paikan? Mä luulen, että Toitti on ollut siellä niin kuin valitsemassa teitä ainakin, mutta varmasti johtoryhmän kanssa ne on päättänyt, että mitenkä se sitten lähtee toimimaan, mutta mä kuulin, että Oitti oli niin kuin valitsemassa niitä teitä sitten viime kädessä. Että. Eli semmoiset uhut siitä, että ehkä Hyundailla on vaikeat ajat, niillä ei ole tiiminjohtajaa, niillä on vain kolme autoa, ei ole neljä autoa, kun on Toyotalla, että ne ei aja kauteen loppuun asti, se ei pidä paikansa yhtään. No, mun on vaikea sanoa, että en missään nimessä en voi kieltää, mutta ei nyt ole kyllä pysty vahvistamaankaan noita huuja, että mä uskon, että Hyundai tulee sieltä nousemaan, se on iso menestynyt tiimi, niillä on motivaatio tehdä voittaja-auto, ja ne teki viime kauden autosta voittajaa tai nopeimman auton, niin mä uskon, että siinä on hyvä tiimi, hyvät kuskit kehittämässä autoa. Otin sopimus, uuden kauden sopimus Hyundain kanssa. Tuli jo keväällä. Se aika varhain. Se sanoi, itse sanoi, että sen takia, että Hyundai sanoi hänelle, että hän ei näyttää uutta autoa kuskille, jos sille ei ole sopimusta. Joo. Oliko sulla jotain semmoista myös M-Sportin kanssa? Oli joo. Että mä olin vahvasti siinä simulaattoritestaamisessa Fordin kanssa niin kuin tekemisissä. Me puhutaan Rally 1 autosta. Joo, niin. Kyllä. Et ne ajoi pari viikkoa simulaattoritestiä ja mä olin sitten ajamassa ne testit sitten siellä. Mutta oikeeta autoa elämässäni en ole nähnyt. Ja se oli samassa syystä, että ne ei antanut autoa kellekään, kelle ei ole sopimusta sitten niin kuin Rally 1 kisoista. Mutta oliko sulla mahdollisuus, että joo, mä haluan mennä jos simulaattorilla ajoit, että okei, jatketaan. Ei ollut. Tai sitten olisi joutunut ajaa erilaisia tuloksia. Että mä en tiedä, mikä siellä sitten tarkalleen oli sitten se,
että minkä takia sitten siellä ei päässyt jatkamaan, mutta mun mielestä se oli huonoa kohtelua, että me ei päästy testaamaan ja me ei päästy ajamaan minnekään ja silti olisi pitänyt olla top 3 kilpailuissa. Mikä... Ne pyysi sitä. Niin. Ne sanoit, tavoitte oli sulla aina olla top 3. No usein joo kyllä, että nyt pitää olla podiumilla. Ja Vironkin kun me lähdettiin, niin oli, että 3 joukkoa pitää ajaa. Miten? Niin, mulla oli sama kysymys mielessä. Mutta jos nyt katsot Lööpiä, että Lööp vanhalla autolla, olisiko se ollut hänelle mahdollista? No, mä uskon, että kaikki tietää, että ei olisi ollut mahdollista. Että kyllä siinä olisi ihmeitä tarvittu. Että sama mun mielestä EP:kin, niin ei me Lapin kanssa pärjätty esimerkiksi Virossa niin ollenkaan. Sitten tänä vuonna... Aina, vaan ensimmäinen pätkä oli hyvä, kun se keskinopeus oli 150 kilometriä. Niin, kyllä. Siellä me pärjättiin. Siellä pärjätin hyvin. Joo. Ja mä olin vissiin 304. Hyvin meni. Mutta, ja sitten oli silleen, että no, Lappikaan ei osaa ajaa. Mutta nyt taas Toyotalla, kun se oli, niin se oli 4. sitten pitkän tauon jälkeen. Ja mä uskon, että jos se olisi saanut ajaa enempi testiä, ollut rutiini, niin se olisi voinut olla ajan voitosta jopa. 2-3 sijasta ainakin. Kuinka paljon te Esa-Pekan kanssa, jos olitte M-Sportille viime vuodet, puhutin, että miksi me ollaan täällä? No oli se puheenaiheena välillä, että tavallaan kumpikin meistä, niin jos me lähdetään työtä tekemään, niin me halutaan tehdä se kunnolla. Ja se harmitti eniten, että meillä ei ollut mahdollisuutta tai annettu mahdollisuutta tehdä sitä kunnolla, että me ei testattu, mentiin kisoihin ja auton kehitystyö jopa niin kuin otti steppejä takaspäin, että me ajettiin vanhoilla osilla ja se oli niin kuin, ei ollut tavallaan omien... Kaupungissa puhutaan, että se tilanne oli lopussa niin rankka, että Teemulla ei ollut edes lounasta M-Sportin puolesta. Joo. Oliko näin, että sun piti hakea itse pulloja ja kokista jossain bensa-asemasta? No kyllä siellä varmaan joku tarkka silmäinen ollut paikallaan. Että. Mutta kyllä ihan siis mentiin tämmöisiin asioihin, että meillä ei ollut aamupalaa kunnollista. Ja hotellilla joo, oli aamupala, mutta sitten keski-eurooppalaiset, kun ne ei syö muuta kuin croissanttia, niin, kyllä ne keskustelut meni ihan näin pitkille, että mun mielestä se oli aika niin kuin vääristä paikoista säästetty, että jos meillä on 1 000 000 auto, niin miksi me ei laita 5 euroa aamupuuroa ja terveelliseen aamupalaan? Mutta oli myös iloisia hetkiä. Otetaan 2019 Sardinia. Toinen sija. Joo, se oli aika... Uskomaton siis silleen, että ja se taisi olla viimeinen podiuminkin Fordilla. Viimeinen podiumi, joo. Ennen nyt Montea. Joo, kyllä. Eli miten se äkki oli mahdollista? No siellä kaikki palaset osu kohilleen ja meillä oli hyvä testi ajettu siihen alle. Ja Sardini on vähän siitä hyvä, että se on vähän hitaampi ralli. Että jos meillä moottorissa... puuttuu hevosvoimia, niin sitten jos ollaan hitaammalla rallissa, niin se ei haittaa ja tavallaan auton heikkoukset ei tule näkyviä siellä. Ja sitten sitä pääsee ehkä hyödyntää sitten tavallaan Sardiniassa, että tavallaan siitä se on aina sopinut mulle hyvin se ralli ja mä uskon, että se autokin sopi sinne aika hyvin. No ei aina. Pari vuotta ja sitten eka pätkä ja sä olit ojassa. Elikkä oliko se Sardiniassa, kun se oli 2021? Ensimmäinen pätkä, jossa sä et keskeytynyt, sä jatkoit superrallilla. Joo, kyllä, oikeina. Joo, siellä tosiaan lähdettiin taas ralliin. Hakemaan jotain. Niin, siellä lähdettiin ralliin ilman testejä. Eli ei ollut valmistauduttu kunnolla. Ja tavoitteena tietysti... päällikön toteama podiumi, niin ei siinä niin kuin tavallaan panostus ja tavoitteet, niin ei kohdannut yhtään ja se tulos nyt olikin sen mukaista sitten siinä kohtaa.
Sa vaihtad kartturi ja möös. Mikä see süü siihen oli? See oli sitten see vuosi 2000... 18. Niin. Vaihettiin kartturia. Sitten se tuli takaisin. Joo, kyllä. Et siinä väliaikaisesti Lehtinen, ketä nyt on itse asiassa Toyotalla töissä, niin haluttiin vähän kokemusta rinnalle ja vanhuuden tuomaa rauhallisuutta niin sanotusti. Ja kuka sen halusi? Ja oikeastaan siinä oli useampi henkilö, että tavallaan mulle sitten kokeneempaa kartturia ja sitten oli myös niin kuin tiimin puolelta, että ehkä siihen voisi sopia joku ketä on rauhallinen ja on tietoa paljon rallista ja pystyy vielä antaa informaatiota mulle vielä enempi. Ja se tavallaan tiedettiin Jarmon kanssa, kun lähdettiin siihen projektiin, todennäköisesti se ei tule pitkä, koska Jarmollakin oli siinä kohtaa 51 vuotta ikää. Mutta katsottiin, että se on hyvä siirto siinä kohtaa. Ja sitten se sai, kausi meni hyvin ja yhteistyö pelasi hienosti. Ja sitten mä ajateltiin, että mä sain siitä paljon oppia ja Jarmo sai hyvän paikan Toyota töistä. Ja mä ajattelin, että Mikon kanssa homma toimii hyvin yhteen, niin voidaan jatkaa sen kanssa. Mutta se ensimmäinen ralli Mikon kanssa Montessa ei mennyt niin hyvin. No se meni hyvin siihen asti, kun se meni. Puhu vähän siitä. Sitä on nyt paljon puhuttu. Joo. Sitä on paljon katsottu maailmassa, sitä eka pätkää. Joo. Se ensimmäinen splittiaika, sulla oli pohjat. Joo, kyllä. Ja sitten se meni. Joo, että se oli... Olosuhteet oli niinku sateista, märkkää asfalttia, Montteen vähän niinku helppo olosuhde. Et ajateltiin, että siellä pystyy niinku aika lähellä niinku riskirajaa menee ja silleen niinku ajettiin mun mielestä järkevästi siihen asti. Sitten siellä oli yksi valkoinen viiva vähän ennen maalattu valkoinen viiva, niin se leveni just siihen mutkaan ja mä en ollut sitä huomannut ja se oli sitten liukas sateella. Siinä oli kolme kuljettajaa, ketkä vähän oli tilannetta sladia ja sitten mulla se meni puoli metriä pidemmälle ja osui penkkaa ja se kisa loppui siihen nopeasti sitten. Tajusitko heti, että nyt se kisa jää tänne? Aluksi se ei näytänyt niin hurjalta, että nyt se jää siihen. No joo, ei se niin hurja ollut, mutta mä en tiedä sitten oliko tavallaan säästöbudjetti vähän tiimillä, niin se sitten vaikutti. Oletko miettinyt sitä, että se voisi olla näin? No se voi olla, joo. Mun on vaikea ottaa kantaa tässä kohtaa, mutta se ei, niin kuin, tekniikka ei ollut isommasti rikki siinä kolarissa. Et loppujen lopuksi oli aika pehmeä pyörähdys kuitenkin. Kenen kanssa sä ensiksi puhuit, kun sä joutuit takaisin menemään sinne servisalueelle? No, ja mitä puhuttiin? Se oli päällikön kanssa, Malkkomin kanssa ja hän oli paikan päällä sitten vielä. Oli joo, ja se oli aika yksipuoleista se keskustelu, että hänellä oli enempi puheenvuoro. Niin. Sä olit viisas kuuntelija. Mä olin kuuntelija, joo. Että kyllä siinä tuli selkeäksi hänen mielipide siitä virheestä. Kuinka paljon sä sanoit vastaan asioita, jotka sulla oli myös mielessä? Ei vaan Montessa, vaan koko sen kauden aikana. Kyllä siis yritin tuoda sitä että esille, että se, että jos ei me testata tai ajeta, niin millä me voidaan pitää tavoite, että me ollaan ajetaan kärjessä tai kolmen joukossa tai viiden joukossa. Että tavallaan mun mielestä aina se valmistautuminen pitää suhteuttaa siihen tavoitteeseen sitten. Ja sitä ei niin kuin ehkä ymmärretty siellä, että sitten tuli se vanha tarina, että no 2017 vuonna Osieri kyllä on voittanut. Että se toimi autoa kohtaan, mutta se ei toiminut mun kohtaan. Että no 2018 mä oon ajanut podiumia sillä samalla autolla, että nyt mä en ajaa. Että. Mutta no. Nyt ne voi sanoa, että kato nyt Teemu. Nyt tuli Lööp. Joo. Otti voiton. Niin. Uudella autolla. Joo. Se ei ole testannut paljon. Se ei säätänyt sitä yhtään ennen Montea. Se istui autoon ja voitti. Niin, kyllä. Mutta ne on ollut vahvoja. Ford on ollut vahva aina, kun ne on tuonut uuden auton. Että se on ollut silloin NS VRC-aikaa ja nyt
2017 tuli uudella autolla, niin silloin Osier ja Oitti oli tosi vahvoja. Ja nyt sitten taas, kun uusi auto, niin ne oli vahvoja. Jälkiviisaus, mutta silti. Että ehkä olisi pitänyt odottaa vähän vielä, että nyt tämänä vuonna näyttää sillä uudella Pumalla. Niin, mä en tiedä, olisiko Malakkomista antanut ajaa sitten ralli ykköstä. Sitten se olisi ollut ralli kakkosta ja mä en tiedä, olisiko siellä ollut mahdollisuutta mennä ralli yksi autoon. Että katsottiin, että Hyundailla on todennäköisesti parempi mahdollisuus siihen, jos kaikki menee hyvin. Huttunen poistui Hyundailta M-Sport Fordille. Oletko Jarin kanssa puhunut, että miten siellä menee? Nyt hän on Ruotsissa viivalla. Joo, kyllä. Ollaan me siis silleen puhuttu ja hyviä kavereita Jarin kanssa ollaan. Ja oli silleen harmi, että ei päästy yhteistyötä enempää tekemään. Että Espanjassa vähän se, että tosi reilu ja mukava mies. Ja nyt palat vaihtopaikkoja ja katsotaan, miten tämä nyt kummallakin toimii. Toivottavasti se toimii hyvin. Milloin te olette yhteisessä rallissa? Sinä Hyundailla, hän Fordilla. Se on aika mielenkiintoa katsoa. No joo, mä en tiedä mikä niiden kalenteri on, mutta... Sä ei ole puhunut tällä kertaa. En oo, että se on vähän salaisuus aina. Onko? Et kuka... Missä rallissa? Niin, Pitäisikö olla näin, että WRC kakkoset myös ajaa ainakin Euroopassa kaikki kisat, että se, jos ne valitsee Mikkelsen, Östberg, ne valitsee jonkunlaiset rallit, sitten se Mikkelsen tulee maailmanmestariksi istuessaan Espanjassa. Niin, mun mielestä se on huono. Pubissa. Joo. No. Ja sitten sä voit olla, toinen voi olla maailmanmestari ja toinen voi olla kakkonen. Niin. Ja sä et ole koskaan ainut vastakkain. Niin, juuri sitä mä mietin. Se on niin kuin hassu juttu, että tavallaan, mun mielestä se on vähän huono, että se pitäisi olla 7 kilpailua. Otetaan viime vuonna se Kenia Safari. Siellä oli vain yksi WRC kakkonen. Niin. Maailman mestaruuskilpailu. Vähän vitsi. Niin, kyllä. Ja kuka sen voittaa? Et se on helppo hakea voitot sieltä. Elikkä? Saako kuskit jotain tehtä nyt näin, että ajetaan se WRC kakkoset sitten aina Euroopassa? No mä luulen, että kun sääntö on FIAn tekemä, kaikki haluaa voittaa, niin kaikki menee niiden sääntöjen sisällä, että mä haluan voittaa ja valitsee parhaat kilpailut itselle. Se pitäisi olla FIAn sääntö, että noin 7 ajetaan, ne kuuluu sitten tohon sarjaan ja niistä tulee sarjavoittaja. Sä olet nyt valinnut kaikki ne 7, sen salaisuus, mutta sä itse olet valinnut, missä sä ajat. Me ollaan tiimin kanssa valittu, että ehkä Ruotsi olisi ollut semmoinen ralli, mihin mä olisin halunnut mennä, että yleensä... Sitten mä haluaisin kysyä, siellä olisit nopea. Joo, että yleensä tommoinen nopea ralli sodalla tai lumella sopii itselle hyvin, mutta Hyundai haluaa varaosapakettia ja autoa kehittää sitten, niin ne on päättänyt, että aloitetaan vähän myöhemmin kausi. Eli silti siellä on ongelmia, jonkinlaisia ongelmia, jos auto ei ole valmis vielä. No joo. Mun kausi on jo menossa. Joo, tavallaan joo. Mutta sitten taas sen kauden voi aloittaa vähän myöhemmin ja sitten Kroatiassa tai Portugalissa niin kaikki on tiimin puolesta kunnossa. Itse asiassa asfaltilla sulla myös kulkee hyvin, jos on hyvä auto. On joo, että siis on tullut hyviä tuloksia. Et Korsikalla me ollaan ollut 4. Saksassa se sama katolla. Silloin 19 me oltiin toiseksi nopein auto. Silloin eka päivä jäi kesken. Ja sitten Espanja nyt WRC kakkosella oltiin toinen, että sille asfalttikin on ollut aika vahvaa. Että ehkä isoin haaste on asfaltti haastavissa olosuhteissa, jos on lunta tai jäätä tai sadetta paljon. Puhutaan siitä M-Sportista vielä. Onko sulla, mitä sä itse luulet, vielä mahdollisuus joskus ajaa siellä tallissa? No kyllä mä uskon, että on. Että se on paljon kiinni siitä, että minkälaisia tuloksia tulee. Ja jos tulee hyviä tuloksia, niin mä uskon, että sinne on varmasti tervetullut takaisin. Että vain tulos merkitsee. Niin, näin mä sen näkisin. Että loppujen lopuksi se on aika yksinkertaista bisnestä, että tulokset merkkaa. Timo Joukki, sun manageri. Se on ollut aika kova jätkä Suomessa kuskien kanssa. Sillä voi sanoa, että se on aina onnistunut myös. Mutta
onko se onnistunut sun kanssa? No ehkä managerin, jos miettii, miten, mikä tarkoittaa onnistuminen, niin onko onnistuminen saada pitkä ura 5 vuotta, 4 vuotta VRC:ssä vai onko se pelkkä taloudellinen onnistuminen, niin se on ehkä määrittelee, että onko se onnistunut vai ei. Että jos miettii taloudellista puolta, niin on joutunut sijoittamaan muuhun jonkun verran rahaa. Kuinka paljon? Tiedät. Mä en tarkkaan tiedä. Mutta sitten taas takaspäin on tullut, mutta sitten se voi olla vähän silleen, että onko se ollut kannattava homma, niin ei välttämättä rahallisesti. Että se ei ole sanonut sulle, että okei, mennään nyt erikseen. Mä menen tänne, sä menet tänne. Ei ole. Että kyllä se vielä näkee toivoa tässä hommassa. Ja mikä on niin ehkä pääasia, että tavallaan pystyy jatkaa rallitoimintaa. Ja jos asiat menee Hyundain kanssa hyvin, niin tässä on varmasti vielä hyvät mahdollisuudet. No hänellä oli myös hyvät suhteet Toyotaan, oliko? Joo. Miksi sulla ei ole Toyotana ajohalareita päällä? No se on vähän harmittava juttu, että meilläkin oli juttelut sitten, tai puhuttiin paljon Toyotan kanssa ja tavallaan 2020 perusteella ajateltiin, että siinä on hyvät mahdollisuudet, että tavallaan Lapin kanssa ajettiin tosi tasapäitteen ja usein itse oli vähän nopeampi, niin ajattelin, että sinne on hyvät mahdollisuudet, mutta sitten ne ehkä otti vähän, oli niin kuin liian samanlaisia kuljettajia Lapin kanssa, että sitten otti sen turvallisemman vaihtoehto. Ne on miksi, Lapin kanssa työskennellyt. Miksi Lappi on turvallisempi vaihtoehto? Ne on työskennellyt Lapin kanssa pari vuotta, että tietää tavatet ja tietää kuskin, että jos sulla on kaksi saman arvosta kuljettajaa, niin sit sä otat sen ehkä helpommin, minkä sä tiedät tai tunnet. Se sai sen mahdollisuuden myös Suomessa, nyt Jyväskylässä. Joo. Ja se oli paras suomalainen. Niin, kyllä. Neljäs. Puhutaan siitä, että suomalainen ei ollut palkintopalli siellä Jyväskylän rallissa. Niin. No, harmi vaikka. No joo, toli harmi paikka, että historiankirjoihin tuli tollanen merkintä sitten, että tavallaan kaikki ehkä tavallaan paineet oli kallella ja sillä oli parhaat mahdollisuudet siihen. No se oli myös ajamassa sinne, mutta. Niin, mutta sitten tuli ajovirhe ja se kaatui siihen, että yleensä siellä suomalaisia on ollut vähän useampi, kello on ollut mahdollisuus yrittää siihen podiumiin, että Lapilla 8 kuukautta kotona ja ei ole ajanut, niin oli varmasti vaikea. Tai ei ollut niin helppo paikka lähteä sitten kotiralliin VRC-autolla. Myös painat päällä, näyttämisen paikka. Niin, kyllä. Eli se neljäs sija oli häneltä maksimumsuoritus? No mä uskon, että siihen kohtaan oli maksimisuoritus. Että toki, kun sä saat yhden kilpailun, niin sä et saa tehdä virhettä. Sitten joutuu ajan vähän varovaisemmin ja sitten tavallaan se maksimivauhti voi vähän puuttua sieltä. Että mä uskon, että jos Lappi pääsee tänä vuonna ajaa ralli ykkösellä Jyväskylään, niin tilanne on jo vähän erinäköinen. No nyt se pääsee nyt ajamaan jo Ruotsissa. Niin, kyllä. Se tykkää siitä myös. Joo, kyllä suomalaiset on yleensä ollut vahvoja siellä ja Lapilla on hyviä tuloksia Ruotsista. Eli ne otti sen Lappin, ei sun. Mutta sä itse luulit, että ehkä mä vois olla sen hänen paikallaan. Kyllä me oltiin ajateltu niin, että tavallaan itsellä on sinne hyvät mahdollisuudet ja Fordilla, kun me ajettiin samoilla autoilla tasapäitteen, niin se oli mun mielestä rehti vertailu ja mä koin, että mä olin usein nopeampi siinä kohtaa ja ajettiin tosi tasapäitteen tuloksia, niin että sinne olisi ollut hyvät mahdollisuudet, mutta sitten taas edellisenä vuonna niin se ajoi Volkkarilla 2 voittoa ja se sitten itsellä Fordilla niin ei ollut samanlaisia tuloksia, että se on sitten kans yksi tulostekijä varmasti. Viimeinen suomalainen rallimaailmanmestari oli kuka? Kyllä se taitaa Grönholmi olla. Niin. Sä olit sitten, sulla oli 8 vuotta. Muistatko sä siitä miten? Olisiko se silloin jo rallissa mukana? Vai olit vain kartingissa? Mä olin vain kartingissa, että rallia tosi vähän seurasin ja ei ollut tavallaan. Se oli, Grönholm oli ehkä sellainen lapsuuden
idoli Räikkösen jälkeen ja Häkkisen jälkeen sit, että tavallaan formulapuolella enempi se oma targetti, mutta... Miksi jäi se pois pelistä? Liian kallista vai? No se oli vaikea edetä sitten formuloihin, että se olisi vaatinut äkkiä 300,000-400,000 euroa kaudessa, niin se ei ollut mahdollisuuksia lähteä sille puolelle. Eli silti, rallin maailmanmestaruus Suomen, viimeinen kerta 2002. Siitä nyt mennyt 20 vuotta. Joo. Ja siellä on ollut pojat yrittämässä, Hirvosen, sitten on ollut Latvala. No sä et ole vielä pystynyt kunnon tallissa ajamaan. Niin. Mutta nyt tulee jo nuoret sieltä. Joo, kyllä. Pajarit ja kumppanit kaikki. Että ehkä sun aika menee nyt näin, että sä et pysty, että sulla ei ole paikkaa edes yrittää sitä. Niin, voi olla, mutta kyllä mä haluan vielä töitä tehdä silleen, että sinne pääsee takaisin. Ja mun mielestä esimerkkejä on paljon. Esimerkiksi tänäkin niin on ollut muutaman kerran sivussa ja sitten se on tullut vahvempana takaisin. Ja Elfi, niin sama juttu, että se on pistetty pois. Ja 2016 vuonna mä oon ekaa vuotta nelivetosilla, niin mä ajoin sitä Elfiniä kovempaa ja silloin samana vuonna Lappi voitti mestaruuden ja nyt Elfini ajaa sitten taas hyviä tuloksia ja mestaruudesta. Että mä uskon, että jos sä oot henkilönä riittävän vahva, niin sä tuut vahvempana takaisin. Oletko sä riittävän vahva henkilönä? Kyllä mä uskon näin. Se, että sä nyt olet takaisin Wirtsa kakkosessa, se ei merkitse sulle yhtään mitään, että sä haluat vaan ajaa. No, kyllä se tavoite on ralli ykkösessä ja tavallaan maailmanmestaruudessa. Että sitten taas, jos mä teen jotain asioita kunnolla, tai jos mä lähden tekemään asioita, niin mä haluan tehdä ne kunnolla ja täysiä. Että sitten, jos ei ole mahdollisuutta siihen ja itse näkee, että ei ole toivoa, niin kyllä se sitten se homma saa loppua ja sitten voidaan katsoa jotain muita juttuja, mutta nyt tässä katsotaan vielä pari vuotta kunnolla, että mitä aika tuo tullessa. Jos saisit menee takaisin ajassa, niin noin 10 vuotta, mitä tekisit toisin? En oikeastaan mitään hirveästi, että ehkä oma heikkous on ollut kommunikointi ja puhuminen, että ehkä siihen puoleen valmistausin, opettelisin vähän enempi asioita, että tavallaan se puoli on ollut ehkä niinku heikompia puolia. Täytyy olla tänä päivänä niin. Mukana. Joo, että sun täytyy olla mediassa kiinnostava persoona ja sun täytyy olla esillä ja puhua paljon. Ja mun mielestä hyvä esimerkki on, jos lähdetään katsoa Sulperia ja Huttusta. Katsotaan paperilla, niin hyvin samanlaisia tuloksia ja Huttusella paikoitella. Mutta yksi on superstaari, niin. Toinen ei ole. Niin, kyllä. Et siinä on se iso ero. Et sitä puolta nyt varmasti, jos voinut olla niinku keskittyä enempi, olisiko se ollut pois sitten ajohommista, niin en tiedä. Että. Kaikki haluavat olla Räikköset. Kaikki haluavat niin. olla Kimi Räikkönen. No mä en tiedä, toimiiko se enää. Että niitä on aika... No Kimille toimii. Kimi, niin, se oli 2000-luvulla nousi pinnalle ja silloin se riitti ja media ei ollut samanlaista. Että nykyään se on vähän erilaista ja somearvo on tosi tärkeä myös talleille. Että loppujen lopuksihan niin sehän on pelkkää bisnestä toi VRC:kin, että autotehtaat on mainostamassa omia tuotteita siellä. Ja se on vaan bisnestä loppuun. Sun mielipite. Mitä pitäisi tehdä, että niitä autoja olisi vähän enemmän mukana siellä ykkösissä? Nyt on vain 2 ja sitten se M-Sport. Joo. Mun mielestä pitäisi mennä R5-luokan autoihin. Kaikki R5-llä, vitosella. Joo. Me ollaan puhuttu paljon tästä. Me ollaan puhuttu paljon tästä selostamassa. Niin. Ja sitten siinä voidaan pitää ennäs VRC ja se voi olla R5+. Että siihen isompi kuristin, isompi takasiipi ja se on se VRC tai ralli ykkönen. Niin silloin ne kulut olisi niin kuin fiksumpia. 50% enemmän. Että R tai ralli 2 auto maksaa 250,000 ja ralli 1 auto miljoona. Niin. Sitten me saisimme näitä viivalle siinä 30
enemmän. Isä. Niin, jopa enemmän. Et mun mielestä olisi niin kuin hyvä suunta ja siihen voisit tuoda hybridiboksia samalla lailla, mikä niin kuin ralli ykkösessä on. Mutta se, että se perustuu siihen ralli kaksi autoon. Mutta miksi sitä ei tehtä? Se on kysymys Fialle. Mä en tiedä, että ehkä siinä on sitten taas huoli, että ralli kaksi autot tulee liian lähelle, että ne on liian nopeita verrattuna ralli yksi autoihin. Että jos mennään historiasta taaksepäin, oliko 2000-luvun alku, kun kitkaareilla etuvetosilla ajettiin kovempaa kuin kuninkuusluokassa, niin eihän se hyvää mainosta ollut tehdastiimeille. No pelko oli sen iso, että nyt jos ralli 1 tulee, sitten se ralli 2 on vähän nopeampi, niin. Mutta Montessa sitä ei ollut näkyvissä. Ei, että kyllä se ralli 1 auto on sen verran nopeampi ralli 2 ja niin lähellä sitä vanhaa VRC:tä, niin mä uskon, että sitä ei tarvitse stressata. Elikkä kaikki ralli 2 autoihin meille olisi aika upea sarja. Joo. Niin, kyllä. Et vähän enempi tehoa. Puhutaan niitä säännöstä vielä vähän, että se on aika minusta mielenkiintoista kuskelta kysyä, että jos otetaan se viikonloppu, rallin viikonloppu, sitten on se superrallisysteemi. Joku keskeyttää perjantaina tai sitten lauantaina, se tulee ajamaan sunnuntai-aamuna. Kaikki ne pätkät on hänellä, se ei halua ajaa. Niin. Se mietti vain sitä power stagea. Joo. Meille, niitä autoja on vain 10, niin. Joka on VRC-kalustoautoilla. Niiden 10? Me telkkarista katsotaan sitä. Se on tylsä kattoa. Me ollaan sanottu, että ehkä voisi olla niin, että joka pätkästä pistää. Niin, se voisi olla yksi vaihtoehto. Ja sitten ne superralliautot niin ajaisi jokaisen pätkän niin kuin täysiä niin. Ja kilpailisi siitä. Et mullakin, kun mä olin kommentaattorina Suomen kanavalle C-Morella Monte Carlossa, niin oli se vähän hassu, että tässä tulee nämä 5 autoa tai 3 autoa ja power stage pisteistä ja sitten loput ajaa vaan niin kuin turvallisesti maaliin. Että. Mutta ja se on aina näin, niin. Rallista ralliin joka viikonloppu. Rallin viikonloppussa tiedät, että siellä on 3, 4, 5 autoa, joka ajaa vaan sunnuntaina sen takia, että power stage on tulossa. Niin, kyllä. Mutta se on ehkä myös se meidän lajikin, että me ajetaan 3 päivää kilpailua ja se ei ole niin kuin F1, että ajetaan tunti tai 2 kilpailua tai niin kuin rallycrossi, että muutama minuutti, vaan se on pitkä kestävyyskilpailu. No on se, mutta silti. Pohjimmiltaan. No joo, mutta että olisi vähän kiinnostavampi katsoa, jos olisi joka pätkästä pistee edes sunnuntaina. Niin, kyllä. Kyllä mä näen tuossa hyvän pointin, että uusi puheenjohtaja on Fialla. Se on vähän rallimies. Onko? On se joo rallimiestä. Nyt se haluaa, nyt se sanoo ihan rehellisesti. Mä uskon häntä, että sanoo, että nyt me haluaisimme enemmän talleja mukaan. Joo. Uskotko sä häntä? No kyllä mä uskon, että se olisi kaikille hyvä. Että se olisi niin kuin sarjan kiinnostavuutta nostaisi. Se olisi faneille hyvä. Ja mä uskon, että kaikki kuljettajatkin olisi siitä tyytyväisiä, että saisi enempi tiimejä ja tavallaan mä uskon, että se on kaikille hyöty. Se sanoo myös, että rallin sarja, se tarvitsee semmoisen superstaareja. Joo. Että mä kysyn Otilta sama, että onko hän valmis ottamaan sen roolin. Oliko sä valmis ottamaan sen roolin nyt jos sä pääsisit ralli 1 talliin? No kyllä mä luulen, että se superstaristatus tulee sitten, jos on tullakseen, että kaikista kuljettajista siihen ei ole, että ei halua isoa showta siihen ympärille ja ehkä osin rallikuljettajan luonteetkin on se, että me halutaan olla normaaleja ihmisiä siellä ja tavallaan se erottaa ehkä formulakuskin ja rallikuskin siitä, että tykätään normaalia no, siellä. Itse asiassa askeleet siihen sä oot jo tehnyt, kun suomalaiset rallifanit katsovat sinua Siimuun kanavassa. Niin. Minusta se on aika hauska, että Teemu Soninen on selostamassa. Joo. Se oli yllätys itselleen. Se oli yllätys itselleen, mutta se oli mukava keikka. Et mä koen, että mä oon paljon oppinut rallissa ja tiesin ralli 1 autoista paljon, että mä olin ehdinyt sitä simulaattorissa ja mä tiesin M-Sportin historiaa hyvin ja sitten Hyndällä tällä hetkellä ja
Toyotaakin on niinku hyvät kontaktit, niin siinä oli kaikki tiimit vähän niinku hallussa. Niin mä koin, että siinä oli paljon annettavaa ja puhuttavaa. Tuliko paljon salaisuuksia siellä? No ehkä vähän liikaa. Vähän liikaa? Tuliko joku soitti, että hei Teemu, turpa kiinni? Ei ollut tässä mielessä, mutta kyllä helposti tulee puhuttua ehkä asioista, mistä ei pitäisi, mutta sitten se on taas mielenkiintoista faneille, että se on taas paljon asioita, mitä sä et telkkarista näe. Nyt oli se yksi kerta vai sä olet ne kaikki ne rallit, missä sä itse ei ole mukana, sä olet selostamassa? No nyt ne halus, että mä menen Ruotsin studioon kanssa ja että mä alusta asti olen puhunut 3-4 kilpailua, että missä mä en ole, niin mä voin tehdä sen studiojutun sitten tai olla juontamassa. Että se, miksi mä siitä tykkään, niin esimerkiksi Monte Carlossakin, niin jos mä en siellä ole, niin mun pitää opiskella se ralli ja mun pitää seuraa se ralli, mä haluan oppia siitä. Niin sitten sillä samalla työmäärällä se menee se selostusjuttu. Et muuten samalla lailla mä katsoisin ne kilpailut ja tekisin omia analyysejä ja muistiinpanoja ja nyt mä teen ne samat jutut, mutta mä annan ne telkkarille ja koko Suomen käyttöön niin sanotusti. Sano sitten se salaisuus, kun meidän se podcast menee ilmaan, kun Ruotsin ralli on tulossa. Että joo. Sun veikkaus Ruotsin rallista. No se on tosi vaikea. Uusi paikka. Veikata. Nyt me ollaan nähty voimasuhteet asfaltilla. Ja jos me katsotaan viime vuosia, niin ensimmäisenä vuonna voimasuhteet on vaihdellut tosi paljon eri kisoissa, niin mä uskon, että vähän samanlaista. Mä uskon, että Toyota nyt on varmaan aika vahva. Niillä on hyvät testitiedot ollut samoissa olosuhteissa. Ja M-Sport on testannut paljon. M-Sport, niillä on hyvä auto. Ne on lumella testannut myös paljon. Joo. Ja Priini on ollut hyvä kuljettaja lumella Ruotsissa. Ja Hyundai on tehnyt paljon töitä. Onko tehnyt paljon töitä? Kyllä on ollut testaamassa nyt paljon ja mä uskon, että ne tulee vähän nostaa tasoa. Tai mä toivon, että ne nostaa paljon. Että. Kuinka paljon ne on testannut? Meillä ei ole tietoa siitä. Puhu siitä. Kuinka paljon Hyundai on testannut nyt Monten jälkeen? No nyt ainakin ollut viime viikolla ja viime viikon ne ajoivat aika lailla kokonaan. Ja niillä on vielä aikaa ajaa toinen testisessio siihen, että 2 viikkoa ajat testiä. Että kyllä siinä paljon kerkeä asioita muuttaa. Mutta silti, sun kärkikolmikko. Nyt on paha. Me tehtään myös sen. Joo. Me tehtään myös sen. Mutta silti, kärkikolmikko. Nyt on vaikea. Onko vaikea? On. Se tekee mielenkiintoisen tästä Ruotsista. Aloitetaan Kallesta. Niin, mä kirjoitan sen. Mä laitan sijoituksen myöhemmin. No okei, okay, Kalle. Niin. Mä laitan Kalle kakkoseksi. Kalle kakkoseksi, niin. Lapin voittajaksi. Lappi kolmas. Lappi kolmas, noin. Kuka voittaa? Mä haluan uskoa, että Hoitti tulee Hyundaille. Oot tulee Hyundaille vai? Tää on iso kortti, mutta se tulee meidän selostuksen myös, että joo. Sun kärkikolmikko on tämmöinen. Eli Oit, Kalle ja Lappi. Oit ja Kalle olit viime vuonna Arctic Rallissa, oli se, meni se näin? Niin, no, joo, kyllä meni, joo, kyllä. Ja Priini neljäs. Ja Priini neljäs, okei, laitetaan sen myös. Suninen 10 vuoden päästä, mikä mies on? No jos Lööppiä katsoo, niin kyllä siinä ikää riittäisi vielä ajaakin. Että halusin olla ajamassa. Sä haluat ajaa niin paljon kuin mahdollista? Joo. 10 vuotta myös pääsee. Joo. Että jos katsotaan esimerkiksi Ottia, tai vähän tuntuu, että niillä jo riittää. No joo. Et tietysti Oitilla oli hyvä aika Toyotalla, mutta nyt on ollut myös vähän murheita Hyundailla tuolla ja ei ole saanut autoa ihan niin kuin sopivaksi hänelle itselleen, että varmasti kaikki tietää, että Oitti on maailmanmestari ja mestarikuski, mutta sitten jos auton kanssa ei kaikki toimi yhteen, niin se on vaikeampaa.
Kallesta tuleeko seuraava suomalainen maailmanmestari vai kenestä suomalaisista tulee seuraava maailmanmestari? No kyllä Kallella on parhaat mahdollisuudet siihen varmasti, että se voi olla, että se ottaa ehkä vuoden kaksi ja sitten uskaltaa nimetä, että Kalles tulee, on kova mestariehdokas. Nyt vähän puuttuu vielä kokemusta. Onko se kokemuksesta kiinni nyt vielä? Kyllä mä uskon, että se joissakin ralleissa tulee vielä näkymään, että ja johonkin se perustuu, että rallin maailmanmestarit on yleensä ollut lähempänä 30 tai jopa ylittäen, että Kalle on vielä nuori kuljettaja. Kuinka isot ne painet ovat suomalaiselle kuskille Suomessa? No mä uskon, että Kalle ottaa se aika rennosti, että se ei paljon siitä stressaa ja se tekee sen, mikä Kalle itseä kiinnostaa ja se ei sitten siitä paineita ota. Sitten jos ei se ole kivaa tai hauskaa, ja sitten se voi tehdä jotain muuta. Kiitos paljon Teemu sinulle, että sä löysit sen aikan. Joo, kiitoksia. Ja sä asut 10 vuotta päästä myös Tallinnassa. No kyllä mä voisin asua täällä näin. Se tarkoittaa, että kaikki on mennyt hyvin sillä. Ja sitten tehtiin haastattelu jo viroksi, estikellä, joo. Teemme niin. Joo. Aitäh sulle. Aitäh. Selline oli siis meie jutuajaminen Teemu Sulineniga, kes tänavusel aastal läheb ikkagi sõitma Hyundaiga WRC2 sarjas ja läheb püüdma siis WRC2 sarja MM-tiitlit. Hoiame talle pöialt ja kohtumiseni. Mängus sees. Avasta Betsafe.